sitten, että tietty tämmönen joku aniliini tai tämmönen vähän niinku lempeä roosakin voisi olla kaunis. Jäätyy. Sitten tulee kauheammin. Tässä me ehditään pian siihenkin. Minä muutama kaapin. Ehkä mä en nyt tässä kohdassa, mutta täältä. Kauheasta leitsiä vaan. Mä käytän nyt tommoista salottisipulia, mutta tässä voi käyttää ihan tavallista keltasipulia tai kaverin kanssa haluttiin samaan paikkaan mennä, niin sitten mentiin yhteen ravintolaan Naantalissa, niin sitten saatiin kaikki ne päivät kuoria perunoita. Meillä on vaan sellainen iso saali, mikä oli täynnä perunoita. Sitten me joka päivä kuorittiin niitä perunoita. Niin, sitten mä vaikka leikkaan nyt nää sipulit.
Nyt menee sitten sipulit kattilan pohjalle. Sitten vähän tuommoista rypsiöljyä. Ehkä semmoinen ruokalusikallinen. Ja sitten laitetaan levy päälle. Annetaan niitä sipuleita vähän kuulottua, että ei paisteta, vaan niin kuin kuulotetaan niitä. Se olisi vähän niin kuin tarkoitus, että ne ei ruskistuisi ollenkaan. Sanoisin, että semmoinen 4-5 desilitraa vettä. Kun mä en hirveästi lisää suolaa sitten tähän keittoon, että näissä liemikuutioissa on aina niin paljon suolaa, niin kasvisfondi tai liemikuutio. Laitetaan täysin, mistä mä rupean näitä tänne pudottelemaan. Perunat ja sellerit ja porkkanat. Pari 3 desiä. Sitten pistetään kansi vähäksi aikaa kiinni, että se rupeaa kiehumaan. Ihan vaan musta pippuria. Mä tykkään tätä palaa käyttää, että tää niinku sulaa sit sinne. Otan niin kuin suurin piirtein puolet tästä juustosta, niin mä leikkaan sitä valmiiksi tällaisiksi paloiksi, että se sulaa sitten vähän nopeammin tuolla. Joo, sehän sulaa nopeasti. Annetaan oikein silleen kunnolla kiehua vielä. Otetaan vähän persiljaa. Otetaan tämmösen pienen nipun. Lohenpalat, niin ne on ihan tämmösiä vaaleanpunaiseksi muuttu. Hyvin kypsynyt. Ruisleipää tai sitten vaaleita leipää. Siis se on joku sellainen tapa, että on aina niin kuin leipää tuon keiton kanssa.
sieltä savu sisään.一緒に行くの？美容院やで、美容院。一緒に行くの？行く気満々ですか？飲めんやで。のびーの。タネ。ちょっとでもモコモコすぎて毛が。ティナ、行くよ。キレイキレイしに行きましょう。ティナ、まだ待っとこう。Ja sit toi päätukka. Joo. Jätetään lyhkäiseksi vai pitkäksi? Lyhkäiseksi. Joo. Ihan lyhyt niinku. Joo, korkeus. Ihan lyhyt. Joo. Joo. Kyllä. Hyvä. Onpa kyllä.
Tuitko? Sä jaksat? Joo. Kiitoksia. Kiitoksia. Skinny Stappanpa. Nanka cherry boy. Cherry. Nanka. Omatta kedo Valentine boy. Sulla juusta kakku. Cheese cake. Joo. Oishii. Ichigo? No. Kirjana on suoraan, että kirjana ei tino. Ei enää. Loppu. Ei enää. Nyt loppu. Loppu.